2016 vuoden Business Enkeli Exit-palkin voittaja. Onneksi olkoon. Paljon kiitoksia. Tämä on hyvin mieluisa yllätys. Hyvä. Ja tosiaan, mitä on Business Enkeli Exit-palkinto? Eli siinähän pyritään tuomaan esille sitä Business Enkelien tärkeitä roolia potentiaalisten kasvuyritysten tukijana ja kasvattajana, mutta yhtä lailla sitä tärkeää roolia, että tietyllä tavalla startupissa tai kasvuyrityksessä ollaan sen hetken aikaa, eli autetaan siinä alkuvaiheen kuolemanlaakson yli ja päästetään sitten yritys kovaan kasvuvauhtiin. Ja nyt tässä tapauksessa teillä on hieno esimerkki, eli olitte mukana tässä niin sanotussa nyhtökaura, eli Golden Green-yrityksen kasvutarinassa, niin haluaisitko kertoa tästä lyhyesti, että miten tämä kohde nyt sitten löytyi ja tarina alkoi? Tämä tarina alkoi tammikuussa 2015 ihan satunnaisesta kohtaamisesta yrityksen toimitusjohtajan, ensimmäisen toimitusjohtajan kanssa, Maija Itkosen kanssa, Otaniemessä Aalto Ventures-programmin erään tilaisuuden jälkeen. Tunnen Maijan entuudestaan, hänen PowerKiss ja PowerMat ajaltaan, ja siinä keskustelimme, kysyin häneltä, että mitäs uutta. Hän oli juuri tullut USA:sta työvelvoite päätyttyään ja sanoi, että on uusia ideoita, syntyy lentokoneessa, mutta hän palaa, kun asia on kypsä. Ja tähän palaamiseen meni noin 3 viikkoa. Maija otti yhteyttä ja sanoi, että nyt hänellä on uusi idea, ja siinä sitten tapasin ensiksi Maijan, sitten tapasin näitä potentiaalisia muita uuden yrityksen perustajia, ja näin se lähti liikkeelle. Okei, eli tässä oli aktiivinen yrittäjä, jonka jossain määrin tunsit jo ennakkoon. Kyllä, kyllä. Hyvä. No, miten sitten tämä uudelleen yhteydenotto, niin mikä siinä oli sitten yhteydenoton tarkoitus ja toive? No, itse asiassa siinä oli tarkoitus konkretisoida tätä nyhtökauraa, mistä on kysymys. Toki tiesin, että siinä käytetään 3 raaka-ainetta, kauraa, härkäpapua ja herneproteiinia, mutta en oikein tiennyt, miltä tämä näyttää. Ja sitten Maija ja Reetta Kivelä, tämän innovaation äiti, tuli pienten pussukoiden kanssa ja näytti, että tällaista se olisi ja tältä se voisi maistua. Ja tästä lähdettiin sitten liikkeelle. Täytyy sanoa, että ensimmäiset näkymät ei ollut kovin herkullisia, että ne oli tällaisia labroissa tehtyjä pieniä koepaloja, mutta tässä uudessa yrityksessä monet niin kuin asiat osui kohdalleen. Näin sen jo alusta lähtien. Eli siinä oli tämmöinen tieteellinen inventio pohjalla, hyvin laaja tuntemus näihin raaka-aineisiin, raaka-aineiden käyttäytymiseen, ja Reettahan on tämmöinen yksi maailman kaura-asiantuntijoista. Sitten tämä oli ilmiselvästi skaalautuva bisnis. Markkinat odottivat vaihtoehtoja soijalle esimerkiksi. Megatrendit tukivat asiaa, ekologinen ruokatuotanto ja tämä tiimi. Kun eka kerran tapasin koko tiimin, eli Maija Itkonen, sarjayrittäjä, Reetta Kivelä, elintarviketieteilijä, ja Reetan eräs opiskelukaveri, kiinalainen, tuolta Helsingin yliopiston Viikistä, kuulin heidän tarinansa, huomasin, että tässä, jos ei tätä saada käyntiin, tätä inventiota tällä joukolla, niin ei sitten millään. Et monet asiat kohtasivat, ja tietysti Maija sarjayrittäjänä oli tehnyt yhden yrityksen A:sta Ö:hön ja tiesi, mitä on, tunsi sudenkuopat. Ja mä uskon, että tässä matkan varrella pystyttiin aika monta sudenkuoppaa välttämään myös tällä. Just näin. No, minkälainen tämä ensimmäinen yhteydenotto? Oliko tämä saman tien, eli sinut tuntien, niin hän soitti heti, että voisitko rahoittaa, vai mikä oli tämä yhteydenotto tarkoitus? No, ensimmäisen yhteydenoton tarkoitus oli kertoa tästä tuotteesta, kertoa taustoja, kertoa valmistusmenetelmästä, mitä oltiin kehittämässä markkinoinnista. Ja Maijalla oli näkymä maailmaan niin kuin tällä alueella. Hänellä oli kontakteja USA:han ja muille markkinoille. Hän tiesi, mikä tämä maailmantilanne on. Ja tämä ensimmäinen kontakti oli tavallaan asian pohjustusta ja kiinnostuksen herättämistä sijoittajalle, jossa tämä joukko onnistui erityisen hyvin. Hyvä. Eli Maijalla ja tiimillä oli sitten saman tien oli tämä tietty sijoittajanäkökulmasta yhteydenoton kohdalla. Kyllä, kyllä.
sijoittajan näkökulma niin kuin eri muodoissaan sekä niin kuin asiantuntemus mielessä ja myös sitten ihan rahoitusmielessä. Just näin. No, mitkä olisi ne tekijät, mitkä nyt mainitsit vähän, että mitkä teemat, mutta että hän otti juuri yhteyttä sinuun ja niin sanottuun bisnesenkeliin, eli yksityiseen sijoittajaan, niin onko hän perustellut tätä syytä, että miksi bisnesenkeli? Itse asiassa ei. Siis tämä lähti aika pitkälle varmaan meidän yhteisestä aiemmasta historiasta. Ja Maija toki tiesi, että sijoittaminen on yksi ala, millä toimin. Ja olin varmaankin hänelle maininnut Fibanista ja näistä enkelisijoituksista, aikaisemmin tekemistä enkelisijoituksista. Ja ehkäpä tämä oli taustalla. Just näin. No selvä. Eli siitä päästiin sitten käytäntöön. Miten tämä sitten tapahtui, tämä niin sanottu vastuualue? Eli siinä kiinnostuit ja miten tästä nyt sitten edettiin sitten tähän niin sanotusti sijoitukseen? No lähdettiin näiden kahden tapaamisen jälkeen jo miettimään yrityksen perustamista ihan konkreettisesti. Ja yrityshän perustettiin huhtikuun 17. päivä, eli PRH:n merkintä on 17.4.2015. Lähdettiin keräämään alkuvaiheessa muita rahoittajia, jotka samalla mahdollisesti osa heistä olisi hallituksen jäseniä. Oliko se teidän vastuulla vai yrittäjän? Sekä että. Siitä sitten sanotaan toisesta tapaamisesta pyörät alkoivat pyöriä entistä vauhdikkaammin ja Maijan idea oli alun perin, josta me keskustelimme ja jonka näin erittäin hyvänä, että alkuvaiheeseen tällaiselle startupille yritetään saada hallitus, jossa on erilaista osaamista. Ja loppujen lopuksi me päädyttiin tilanteeseen, että meillä oli alusta lähtien mukana juridista osaamista, sitten meillä oli alkutuotanto-osaamista, sitten meillä olisi vähittäiskauppa-osaamista ja sitten tämmöistä startupin perustamisosaamista ja liiketoimintaosaamista. Eli tämä joukko oli aika nopeasti kasassa ja kaikki hallituksen jäsenet sijoittivat yritykseen ja näin lähdettiin liikkeelle. Toki meillä oli muitakin sijoittajia tietysti luonnollisesti alkuvaiheessa. Just näin, mutta näet, että yksityissijoittajan rooli tässä alussa, niin näköjään se oli Maijan ja tiimin strateginen päätös yhtä lailla ottaa sitten. Kyllä, nimenomaan. Tämä oli niin kuin alkumetreiltä nimenomaan mukana. No tämän jälkeen asiat sitten alkoi rullaamaan nopeasti ja paljon on tapahtunut ja ei mennyt kauan, kun nähtiin tätä jo sitten mediassa. Niin miten sä näkisit tämä lyhyt kasvuvaihe, mikä sitten tapahtui tosi nopeasti ja sitten siihen lopulliseen sitten irtautumiseen, niin miten tässä olisiko jotain erityistä, mitä olisi tästä kasvuvaiheesta ja sinun roolista siinä bisneshenkilönä? No tästä kasvusta ehkä haluaisin nostaa esille tämän somemarkkinoinnin merkityksen, joka yllätti meidät täysin. Siis mehän emme käyttäneet markkinointiin euroakaan, vaan tämä homma toimi niin, että meillä oli aika pian yrityksen perustamisen jälkeen koekeittiö, jossa valmistimme tuotteita pienessä mittakaavassa testejä varten. Ja sinne kutsuttiin eri alojen osaajia ja nämä henkilöt, jotka olivat innokkaimmin odottaneet soijalle vaihtoehtoista tuotetta, alkoivat markkinoida tämän puolesta, että nyt meillä on tuote. Tämä tuli meille kaikille erittäin suurena positiivisena yllätyksenä. Et tietysti haasteena oli sitten se, että miten tavallaan somemarkkinointi, jota ei tehty meidän toimesta, kuinka se kulki niin kuin oikeilla raiteilla. No, joka päivä sitten katsottiin, että mitä kuuluu ja näkyy. Ja tämä oli yksi sellainen asia, joka yllätti meidät positiivisesti. Ja oikeastaan tämän vauhdittamana menimme sitten suoraan tänne kuluttajamarkkinointiin. Alun perin oli ajatuksena, että olisimme lähteneet tänne esimerkiksi joihinkin lounasketjuihin tai vastaaviin.
mutta kun asiakkaat alkoivat kiinnostua ja vaatia tuotetta nopeasti suoraan, niin me tavallaan pystyttiin sivuuttamaan tämmöinen vaihe. Voisiko tulkita, että ei niinkään markkinointia ei tehty, vaan enemmänkin, että se päätettiin heti alussa, että se tehtiin tietyllä tavalla sitten tähän kyllä kohderyhmään valiten. Että juuri näin, että meillä oli erilaisia vaihtoehtoja markkinoinnin osalta, mutta tavallaan tämä somen markkinointi lähti niin voimakkaasti liikkeelle, paljon voimakkaammin, nopeammin kuin ikinä kuviteltiin, että päätettiin, että se on. Just näin. Eli tämä tietoisuus tuotteesta, että se tuli kansallihymisteeksi. Kyllä, kyllä. No, ja tähän kuvaa hyvin myös tämmöistä lean-lähestymistä. Elikkä meillä oli oma kehitetty valmistusmenetelmä ja alettiin tuottaa sitä tuotetta pienessä mittakaavassa ja hyödynnettiin asiakaspalautteita systemaattisesti. Kehitettiin tuotetta edelleen ja tällä tavalla, kun alkuvaihe hyvin interaktiivisesti loppukuluttajien kanssa testattiin, niin tämä oli hyvin valmis sitten nopeasti. No, tämä on hyvä kuulla. Miten näet vielä sitten sun roolin tässä ja tämän bisnesenkelien roolin tässä kasvatusvaiheessa? Niin tämä kaikki tämä formalisointi, Maijalla oli yrittäjätaustaa itsellään, niin kuinka paljon, oliko siellä kuitenkin yllätyksiä, missä tarvittiin sitten teidän asiantuntijan roolia? Miten sä näkisit tämän sijoitusrahan lisäksi, niin se asiantuntijoissa, niin oliko jotain tiettyjä asioita vielä sitten tämän viestinnän lisäksi, missä teillä oli roolia? No luonnollisesti. Vauhti oli kova päivästä yksi tähän yrityksen pääosan myymiseen Paulikille elokuun 31. päivä viime vuonna. Ja sanoisin, että tämmöisessä, ainakin tässä startup-yrityksessä, me hyvin nopeasti niin kuin hallituksessa huomattiin ja me sen puheenjohtajana, että näille yrittäjille pitää, näiden yrittäjien pitää antaa toimia aika itsenäisesti, isosti ja hyvin ambitiivisin tavoitteen. Mutta tavallaan mä näin, että mun tehtävä ja mun hallituksen tehtävä oli pitää niin kun, bisneksen kehittäminen tässä vauhdissa oikealla raiteella. Ja meillä oli hyvin niin kun transparenttia toimintaa, hyvin reaaliaikaista interaktiivista viestintää. Ja se oli tavallaan se ohjausvaikutus siinä, mä näen, että se oli tärkeä. Tietysti meillä oli sillä lailla niin kuin ehkä johonkin toiseen keisiin verrattuna poikkeava tilanne, että kyseessä oli tosiaan sarjayrittäjän vetämä bisnis. Elikkä tässä tapauksessa ehkä enemmän kuin jossakin muissa startupissa, missä on ollut vastaava roolis mukana, joka on todella lähtenyt niin kuin uudella joukkiolla liikkeelle, niin nämä yleiset bisneksen aloittamiseen liittyvät asiat, siis markkinatuntemat, markkinalanseeraukset, tällaiset ei ole niin tuttuja, mutta tässä tämä toimi hyvin. Ja ehkä sitten tämmöisenä erityisesti niin kuin puheenjohtajan roolin näin tällaisena toimitusjohtajan sparrarina. Se oli semmoinen joinakin aikoina 24/7 duty, ihan hyvässä hengessä ja hyvin niin kuin itse olen ajatellut, että jos lähden tällaiseen yritykseen, niin aikaa pitää olla. Et silloin kun tulee jotain kysyttävää toimivaltajohdolta, niin silloin pitää olla niin kuin available ja tämä jotenkin haki semmoiset oikeat huomat. Ja myöskin koko hallitus oli käytettävissä, jos tuli jotain erityiskysymyksiä. Et vaikka ihmiset oli muualla aktiivisia ja kiireisiä, kaikki oli töissä jossakin muualla, niin lähes kaikissa hallituksen kokouksissa, joita oli vähintään kerran kuussa, niin oli face-to-face paikalla melkein kaikki. Just näin. Eli kuitenkin hands-on ja tukeva, mutta hands-on roolia siinä. Kyllä myös sitä. Hyvä. Jokainen tämmöinen startup ja aloitus on erilainen. Siinä on niin kuin monta tekijää, että tavallaan puheenjohtajan pitää pystyä analysoimaan ja näkemään se tilanne, että minkälaista apua tarvitaan ja minkälaista apua ehkä ulkopuolelta on syytä hankkia ja
missä kulkee tavallaan se, ne rajat, mistä on syytä pysyä myös pois. Juuri näin. Eli tämä kokemuksen tuoma varmuus siihen tukea. Kyllä, kyllä. No, jos siirrytään sitten tähän niin sanotuun kolmanteen vaiheeseen, eli tämä exit mainitsit siitä jo lyhyesti. Eli yritys myytiin suuri osa tästä Paulinkille tässä viime kesänä. Ja miten tämä prosessi, eli tämä kiinnostaa yhtä lailla, että miten tämä alkoi, oliko se teidän aloitteista, heidän aloitteista, miten tämä prosessi, niin jos tästä vielä lyhyesti, että miten tämä toimi käytännössä? Aivan. Emme lähteneet alun perin myymään yritystämme Paulikille. Meillä oli yhteisiä intressejä. Tietysti Maija Itkosella, yrityksen toimarilla, oli entuudestaan hyviä suhteita ja paljon suhteita Ruotsiin. Ja Paulikilla on tämmöinen Naturally Healthy Food Division, joka nimenomaan etsi uusia tämän tyyppisiä niin kuin liiketoimintoja, mitä meillä oli. Uusia vaihtoehtoja, niin kuin kasvipohjaisia elintarvikkeita. Mietin sitä, että kumpi soitti ensiksi, oliko Paulik meille vai meiltä Maija sitten Paulikille, sitä en ihan tarkkaan nyt muista, mutta lähdimme aivan toisen tyyppisen yhteistyön tiimoilta liikkeelle alun perin. Ensimmäiset keskustelut oli muun tyyppistä yhteistyötä, kunnes keskustelua jatkettiin ja Paulik huomasi, että tässä voisi olla sopiva aika lailla niin kuin valmis ja vauhdissa oleva pala heidän tähän aika uuteen divisioonaan, jota vedetään Ruotsista. Ja Maija soitti sitten kesäkuun, olisiko ollut, en muista tarkkaa päivää, kesäkuun alkupuolella, että nyt tulee olemaan Paulikin korkean tason kanssa seuraava kokous, ne on todella kiinnostuneita yhteistyöstä ja kuinka ollakaan, niin sieltä tuli sitten, että tämmöinen niin kuin ostotarjous, ja sitähän sitten neuvoteltiin kesä hyvin tiiviisti ja paperit allekirjoitettiin 31.8. Eli tässä oli, niin kuin sanotaan, että molempien yritysten osalta oli tämmöinen selkeä strateginen fiitti. Golden Green Foods oli kasvanut erittäin nopeasti. Meillä oli tuolla Järvenpäässä Primulan entisissä tiloissa jo tehdas up and running. Kapasiteeltaan suurempi ja koneistoltaan isompi kuin täällä koekeittiössä. Tämä valmistusmenetelmä, joka itse kehitettiin, näytti olevan erittäin sopiva. Eli sillä saadaan tähän nyhtökauraan semmoinen sopiva suutuntuma. Tiedä, oletko kokeillut kyseistä tuotetta, mutta tämä on tavallaan se ensimmäisten patenttien ydin. Kuitenkin me oltiin onnistuttu näissä valinnoissa paljon nopeammin ja menemään eteenpäin kuin konsanaan firmaa perustettaessa oletimme. Me käytännössä oltiin niin kuin yhdessä vuodessa tehty lähes 3 vuodeksi suunnitellut työt. No, tähän tarkoitti sitä, että kun noin 10% kysynnästä kotimaan markkinoilla pystyttiin tyydyttämään ja isompia investointeja oli näköpiirissä, niin me tarvittiin leveämpiä teollisia hartioita. Paulik oli tässä mielessä erinomainen partneri, toimii elintarviketeollisuudessa, on toiminut pitkään, vakavarainen yritys, jonka arvot kävi ilmi jo ensimmäisessä tapaamisessa, on hyvin samantyyppiset kuin meillä. Eli löytyi heti tämmöinen luontainen fitti. Tämä oli siis kaiken kaikkiaan hyvä tämmöinen strateginen fit molemmille osapuolille. Lopputulos oli sitten todella tämä, että 51% yrityksestä myytiin Paulikille, joka on kehittänyt yritystä eteenpäin. Minulla oli ilo ja kunnia olla vetämässä
varsinaista yhtiökokousta parisen viikkoa sitten, ja olit siis Paulikin tiloissa Gold and Green Foodsin osalta, ja oli todella hyvä nähdä ja kuulla, että yritys on mennyt, Gold and Green Foods on edennyt harppauksin vielä siitäkin, mihin pisteeseen me aikoinaan yhdestään saimme. Ja jos ajatellaan vielä sanotaan, että kun tuli ensimmäisiä onnistumisia, rahoittajia Euroopasta ja maailmalta tuli tapaamaan meitä. Yhteydenottoja oli todella paljon. Ja joka kerran, kun Maija lähti johonkin matkalle, niin hallitus sydän syrjällä odotti kuulumisia tai isoa liutaa sijoittajaehdokkaita tapaamaan meitä ja keskustelemaan yhteisestä tulevaisuudesta. Et rahoitus loppujen lopuksi ei ollut ongelma, mutta me haettiin tätä teollista hartiaa ja me löydettiin hyvä partneri, jonka kanssa arvot jaamme arvot ja puhumme samaa kieltä. Et näyttää todella hyvältä. Okei, tämä on hyvä kuulla. Eli tässä nyt tämmöinen hyvä fitti, niin kuin mainitsit, ja tässä nyt tämä strateginen puoli. Tämä keskustelu, tämä intensiivinen vielä, tämä exit-keskustelu. Kyllä. Yrityksillä on muutamia haastavia kohteita, kun on sijoittajan mukana, eli tämä valuaatio, yrityksen arvo, mihin sijoitetaan. Kyllä. Mutta yhtä lailla sitten tämä exit, eli missä kohtaa irtaudutaan, ja tämä on tunteita ja mielipiteitä herättävä asia. Niin tämä intensiivinen vaihe, mitä mainitsit, niin oliko tämä teille selkeää, koska olitte varmaan sijoittanut yritykseen jo sillä näkökulmalla, että ollaan tietyn ajan ja tietyn kasvun vaiheessa mukana, niin oliko tämä kaikki niin kuin erityisesti huomioon tätä yrityksen papereissa ja muissa, että tämä soveltui myös sitten tehdä bisnesenkeli exit? Tämä oli viisaasti jo alkuvaiheessa huomioitu. Toki meidän omakin perspektiivi oli pidempi, eli itse ajattelin ehkä 3-5 vuoden kuluttua voisi olla tämä exit-vaihe, mikä on aika luonnollinen aika niin kuin tämän tyyppisissä. Mutta sanotaan, että reippautta ja rohkeutta vaati se, että lähdettiin näin aikaisin. Toki keskustelimme hallituksessa erittäin syvällisesti ja monessa kokouksessa keskenämmekin tästä, eikä ollut alun perin, sanotaan, että meillä oli hyvin erilaisia näkökulmia asiaan myöskin. Ja keskusteluja käytiin pitkin kesää, ja asia oli varma sitten, kun oli kaikkien nimet paperissa 31.8. iltapäivän puolella. Että kyllä se loppukin oli tietysti jännittävä, koska exit tuli myös näille muille suomalaisille sijoittajille. Meillä oli muutama ankkurisijoittaja. Tuli aika nopeasti, vaikka heitä oli pidetty niin kuin luonnollisesti osakkaina informoituna. Mm. Ja mikään ei ole varmaa ennen kuin musta on kuivannut papereissa. Niin tässäkin, mutta loppui hyvin kaikki hyvin. Ja se, että meillä oli juridista osaamista alkuvaiheesta lähtien, mä uskon, että se siis hallituksessakin. Ja se myös niin kuin edes auttoi meitä niin kuin laajasti ymmärtämään ja osaamaan tämä alkuvaiheen määrittelyjen merkityksen. Tämä oli siis mahdollista. No hyvä, eli nyt ollaan sitten tässä exitin jälkeisessä vaiheessa, yritys kasvaa ja yhtä lailla kuitenkin, niin miksi tämä exit-palkintokin myönnetään ja halutaan tuoda esille tätä bisnesenkeleiden exit ja sitä tärkeyttä ja roolia, että on koettu, että suuri osa näistä tehdyistä exiteistä niin palautuu takaisin tähän startup-kenttään uusien sijoitusten muodossa, niin miltä nyt oma tulevaisuus näyttää täällä startup-sijoitusten tai mun osalta? Tämä on ollut äärettömän mielenkiintoinen polku, erityisesti tämä viimeinen. Mä olen perannut tiettyjä yrityksiä, uusia merkittäviä startup-sijoituksia en ole vielä tehnyt, mutta tämä perkaaminen jatkuu. Ja oma taustani on pitkältä ajalta korporaatiomaailmasta, ja tämä on äärettömän mielenkiintoista monessa mielessä toimia niin kuin startuppien kanssa. Paitsi jakaa sitä kokemusta ja tietoa ja näin edelleen, niin nähdä tämä dynamiikka, innostus, usko omaan asiaan,
persistence, eli tämmöinen sinnikkyys. Se tarttuu tietyllä tavalla, että on erittäin inspiroivaa olla startupeissa mukana eri rooleissa. Katsotaan nyt sitten, mikä se seuraava on. Tämä on kyllä äärettömän jännittävää. Eli tästä voi tulkita, oli exittiä tai ei, niin suosittelet vastaaville henkilöille samassa asemassa tekemään startup-sijoituksia? Ehdottomasti, ja ehkä exitistä vielä tämmöinen tärkeä asia, että exitissähän ne rahat tehdään tai sitten niitä ei tehdä, että exitin merkitys kaiken kaikkiaan on erittäin suuri. Mutta ehdottomasti suosittelen kollegoilleni ja samassa tilanteessa oleville lähteä mukaan tällaiseen ja myös sitä kautta nostaa Suomea ja suomalaista hyvinvointia. Koska jakamalla ja tekemällä yhdessä ja vauhdikkaasti ja menemällä eteenpäin sen sijaan, että viilataan viimeiseen asti ja lähdetään varovasti, niin menemällä reippaasti eteenpäin, ottamalla riskiä ja lähtemällä todella markkinalle kokeilemaan, niin voidaan saada paljon aikaa. Hyvä. Vierekellä onnittelut ja kiitoksia haastattelusta.